Hei, tämä on kanava 69 uutiset. Minä olen Joni Vainikainen. Juuri saamamme tiedon mukaan Metropolian uuden puolen pääovet ovat lukittu opiskelijoilta. Lisää tästä asiasta luottotoimittajamme Elisa Oinonen. Metropolian uuden puolen pääovet ovat lukittu opiskelijoilta. Turvallisuusviranomaiset ovat määränneet tämän henkilökunnan pullien turvaamiseksi. Tälläkin hetkellä seuraamme traagista tilannetta, kun uusi hakija ei pääse Metropolian pääsykokeisiin ovien lukitsemisen vuoksi. No niin, Tomi, mitä mieltä sinä olet tästä Metropolian turvajärjestelystä? Musta on aika perseestä, että kyllä nyt jokaisen pitäisi päästä kulkemaan tuosta ovesta ihan vapaasti. Mä ajan hirveästi myöhässä tuosta pääsykokeista. Mitä vaikutuksia tällä, Tomi, on sinun loppuelämälläsi? No, luultavasti mä joudun nyt sossussa ramppaamaan, kun en mä tonne pääsykokeisiin päässyt. Ja, en mä varmaan sitä duuniakaan tuu saamaan, kun ei mulla opiskelupaikkaa. Tää on tosi rankkaa mulle. Jatkamme tilanteen seuraamista täällä Leppävaarassa. Takaisin sinulle, Joni. Kiitos Elisa. Ja sitten muihin uutisiin.